kannalta. Ja me sitten bändin kanssa oikein mietittiin, että mitä näistä kappaleista me oikein haluttaisiin soittaa tässä kesän mittaan. Ja kyllä sieltä yksi kappale nousee yli, koska me ollaan sitä ikäpolvea, että kaikki meidän ikäiset on aikakonefaneja, joten täältä pelahtaa nyt meidän versiomme biisistä Odota. Sen vasta äsken soittaa, tuli yöllä biisin hiljaisen.